No niin, tervetuloa nyt vaan Viesti D-poikien tilasto läpikäyntiin tai esittelyyn. Ajatteltiin nyt tehdä tämmöinen pieni läpikäynti, kun tilastosta puhutaan ja ei ole pääsyä muuta kuin valmentajilla näihin, niin muut ei tiedä mistä puhutaan, mutta mennään itse asiaan, eli meillä on jokaisesta pelistä kerätään tämmöinen otteludata sekä Redistä että Whiteista. Näihin tilastoihin nyt on poistettu Whitein tilastot, käytetään Redin tilastoja ja pelaajien nimet on muutettu tässä nyt tonne Disney-maailman suuntaan, eli tässä ei ole tarkoitus esitellä mitään statseja tai pojista mitään statseja, vaan käydään ihan yleisesti tätä tilastoa läpi, että millaisia tilastoja me tehdään otteluista. Eli jokainen peli kuvataan ja jälkilähetyksestä itse koostan sitten kyseiset tilastot. Ja tällä on alhaalla otteludata, ja tähän nyt menee se 90% koko ajasta. Eli käydään ottelut läpi jälkilähetyksinä. Jokainen kosketus käytännössä rekisteröidään. Kaikki syötöt, passit, torjunnat, joka ikinen kosketus, joka tehdään, niin merkataan tonne tilastoihin. Ja ne tehdään tosiaan jälkilähetyksinä ja hidastuksena katsotaan jokainen suoritus. Käytännössä tässäkin nyt Patrick syöttää, merkataan hänelle syöttö ja se on onnistunut. Jos olisi mennyt verkkoon pitkäksi, niin olisi ollut syöttövirhe, tai jos tullut SN, niin olisi tuohon tullut 1. Eli mitä tilastoidaan? On hyökkäykset. Jokainen hyökkäys päättyy joko hyökkäyspisteeseen, vastustaa torjuntaan tai puolustukseen, meidän hyökkäysvirheeseen, ja sitten rekisteröidään erikseen, onko se ollut iskulyönti, sormilyönti, peippi, joku muu kuin isku tai hiha käytännössä, hihalyönti, ja sitten rekisteröidään hyökkäysruutu, eli käytännössä kun täälläkin on 3, niin se on lähtenyt siitä passarin paikalta käytännössä. Ja sitten mihin hyökkäys osuu niin sanotusti 1-6, ja sitten passin laatu, eli kun hyökkää täälläkin on Roope hyökännyt, niin hän on päässyt passin laatu arvioidaan 1-3, eli 1 on ollut huono passi, 2 välttävä OK passista vielä pääsee ihan okosti hyökkäämään, ja 3 on sitten tullut sinne lähelle Antinin juureen plus miinus jotain 1,5 metristä suurin piirtein. Jokainen torjunta rekisteröidään tosiaan, ja jokainen torjunta kun suoritetaan, niin silloin se on joko torjuntapiste, onnistunut torjunta, eli pallo palautuu vastustajan puolelle, torjuntavaimennus, hävitty torjuntataistelut rekisteröidään, torjuntavirhe, eli ollaan verkossa tai tehdään joku vastaava viivan yli tai näin. Ja sitten rekisteröidään torjuntapositio siellä kentällä, eli täällä Aku on tehnyt torjunnan, saanut sitä torjuntapisteen ja se on tullut 3. paikalta siinä passarin paikalta. Syötöt rekisteröidään, jokainen syöttö on joko S, onnistunut syöttö, jota nyt suurin piirtein meillä suurimmaksi osaksi on 70% suurin piirtein, tai syöttövirhe pitkäksi verkkoon, antenniin tai niin edelleen. Kaikki passit rekisteröidään, eli täällä on nyt Hupu tehnyt passin, ja ensin arvioidaan passiasento. Tämä on ehkä peruja vielä sieltä E-pojista, varhaista D-poikien ajoilta, jolloin se rintamasuunta
pyritään saamaan oikein sinne passin suuntaan, eli 3 on taas niin kuin onnistunut suoritus, hyvä suoritus, lähes täydellinen suoritus, ja 1 on jonkunnäköinen räpellys, eli ei ole sinne päinkään, ja 2 on siitä välistä. Sitten rekisteröidään kaikki passit joko hihapassiksi, sormipassiksi, takapassiksi. Jokainen passi arvioidaan laadultaan. 3 on hyvä passi, josta hyökkääjä sitten pääsee verkon pinnasta hyökkäämään, ja 1 on se, että juuri päästään palauttamaan edes se pallo sinne vastustajan puolelle, ja 2 on sitten siitä välistä, että ollaan ihan kohtuudella vielä päästy hyökkäämään. Passivirhe on suoraan, eli kun tulee passi ja passi suuntautuu vastustajan puolelle, seinään, verkkoon tai niin edelleen. Passin kohde rekisteröidään, eli tämä on passi, johon passi niin kuin aktuaalisesti sitten suuntautuu, ei se, mihin se on yritetty passata, vaan mihin se, eli passari vaikka 3. paikalta passaa 2. tai 4, mutta se epäonnistuu roimasti ja se jää vaikka tuohon 3. ruutuun, niin silloin passin kohde on 3 eikä 4, vaikka 4 ollaan yritetty. Vaikeusaste periytyy käytännössä puolustuksesta tai vastaanotosta, eli näistä seuraavista kohdista. Tämä on vain raportin helpottamiseksi siirretty tänne, eli voidaan ajaa raportteja, että vaikka että kuinka helposta pallosta passari pystyy passaamaan hyvän passin tai huonon passin ja niin edelleen. Kaikki vastaanotot rekisteröidään ja arvioidaan. Ja vastaanotossa arvioidaan ensin syötön vaikeus. 1 on helppo, 3 on vaikea vastaanotto. Ja sen jälkeen vastaanoton laatu. Eli tässäkin esimerkissä niin Mikki Hiiri on siellä tehnyt vastaanoton. Syötön vaikeus on 2, eli mitä nyt D-poissa keskimäärin yläkauttosyöttö on. Ja vastaanoton laatu on 2, tarkoittaa sitä, että ei ole ihan passarille kuppiin saatu palloa nostettua verkolle, vaan jäänyt hieman irti tai jää vähän leveyssuunnassa. Passari joutuu liikkumaan 1,2 metriä, mutta 2 on vielä ihan ok. Ja sitten on suora vastaanottovirhe. Eli täälläkin esimerkkinä on Tupu tehnyt vastaanoton, jossa on ollut todella paha syöttö, kova hypääri tai esimerkiksi kierrättänyt verkosta suoraan, tippunut siihen viivalle. Kuitenkin että on ollut erittäin paha vastaanotettava ja siitä on tullut virhe hänelle sitten. Puolustukset arvioidaan, eli käytännössä kun vastustaja hyökkää, niin katsotaan, että miten hyvin puolustus on onnistunut. Taas täältä pari esimerkkiä, eli tuolla on Hupu puolustanut. Puolustuksen vaikeus on 1, eli käytännössä sieltä on tullut joku korkea kukkupallo, johon on helppo ehtiä alle. Eli 1-3, 1 helpoin, 3 on paha, eli 3 käytännössä se, että sieltä tulee iskulyönti, jota on vaikea puolustaa. Mutta täältä on tullut puolustus, ollut erittäin helppo, mutta ei olla kuitenkaan onnistuttu sitä nostamaan passarille, osunut johonkin oksaan tai huolimattomasti puolustettu. 2 tarkoittaa, että on saatu pallo passarilla kohtuudella, mutta ei huolellisesti, josta olisi päästy hyvin passaamaan. Eli 3 oli se paras ja 1 se huonoin. Sitten on vielä lyhyesti ei pelaa 3, arvioidaan niin, eli jos hyökätään suoraan ensimmäisestä toisesta kosketuksesta, vaikka oltaisiin kohtuudella vielä päästy hyökkäämään, lasketaan virheeksi. Tämä on nyt ihan vain staattisesti, näitä tulee aika harvoin enää. Näitä oli enemmän sitten siellä EM-peleissä. Mutta kyllä niitäkin vielä tulee. Ja verkkovirheet, näitä voi tulla hyökkäyksessä, torjunnassa, eipä juuri puolustuksessa, mutta jokainen verkkovirhe kirjataan täälläkin. Yleensä ne on torjunnassa tullut, että täällä on Mikki Hiiri tehnyt torjuntavirhe kakkospositiosta ja ollut verkossa kiinni. Mennään eteenpäin.
täältä löytyy koontisivu, ja nämä on tosiaan nyt Redin joukkoista, vastaavat löytyy myös Whiteilta, mutta helpottamiseksi tässä nyt vaan Redin. Eli tänne on nyt koostettu jokaisen turnauksen pääkohdat, koostettu kaikki data, kaikki nämä tilastot perustuu tähän otteludataan, joka ensin tehdään, ja tästähän sitten saa käytännössä mitä tilastoja tahansa. Täällä on nyt ensimmäisenä koonti, eli otteluittain turnauksittain joukkuekohtaiset tilastot. Miten hyökkäys on pelissä sujunut, kuinka monta hyökkäystä on tullut, siitä tehot, kuinka paljon ollaan syötetty, syötön varmuus, kuinka paljon vastaanotettu, vastaanottoprosentti, ihan suoraan, että kuinka paljon on tehty vastaanottoja ja siitä virhe, niin siitähän sitten saadaan prosentit. Samoin puolustuksen onnistuminen ja yleisesti kaikki kosketukset. Nämä on niin kuin jokaisesta ottelusta vaan tehty tämmöinen lyhyt koonti, josta näkee sitten silmämääräisesti, että ensimmäisessä turnauksessa ekassa pelissä 7-9 syöttövarmuus, toisessa 7-8 ja sitten Pirkko järjestämässä Lempo-Tykkejä vastaan, niin syöttövarmuus on enää ollut 2-3. Ja sitten tänne kertyy koko kaudelta koko joukkueen tilastot. Vastaanottoprosentti tähän hetken asti on ollut 76%, ja tuolla on puolustus on onnistunut 78%, syöttövarmuus 78 ja ok. Täällä on vaan tilastona haettu viime vuoden tilastoista vähän vertailudataa, jos haluaa niitä valmennusvertailla. Ja numeroista sitten käyrät ihan samalla tavalla. Helpompi ainakin itse on visuaalinen, niin näkee helposti, että miten syöttövarmuus on joukkueella kehittynyt. Tämä on semmoinen yleiskoontisivu. Hyökkäysdatalle oma sivunsa. Nämä menee sitten joukkueen yksilötasoille. Haetaan kuinka paljon on tullut jokaiselle hyökkäyksiä, kuinka paljon on tehty hyökkäyspisteitä, kuinka paljon niistä on vastustaja puolustanut, kuinka paljon on mennyt virheeseen, kuinka paljon on ollut niistä iskulyöntejä, sormilyöntejä tai hihalla. Ja sitten tehot. Iskulyönti, prosentti, jos valmentaja haluaa katsoa kuinka rohkeasti kukakin hyökkää. Hyökkäyksiä per ottelu, hyökkäyspisteet per ottelu. Ja kuten nämä kaikki, ihan jokaisen sivun, niin kaikki perustuu tänne otteludataan, joka tuossa ensimmäisenä käytiin. Sitten on vain paikoittain, että mistä on hyökätty. Kaikki on sortettavissa, jos halutaan katsoa joukkueen hyökkäystehot. Suuruusjärjestyksen siellä on Mikki tehokkain 47 pinnalla ja Tupu 16 pinnaa. Ja siellä on Redin yhteis- tai keskiarvotulokset riippuen tuosta, mitä katsotaan. Sitten jos mennään ihan yksityiskohtiin, niin voidaan katsoa, että miten pelaajat pystyy hyökkäämään millaisistakin passista, eli saadaan tehot hyvästä passista, kun passit arvioidaan. Voidaan katsoa, että Mikki on siellä kärjessä myös hyvistä passeista, eli kun se passi tulee hyvin siihen verkon tuntumaan, niin hän saa 76% tehtyä siitä pisteen. Nämä menee sitten vain yksityiskohtiin, riippuen passin laadusta. Ja sama data löytyy graafisena sitten täältä. Ja niitä pystyy täältä sitten sorttailemaan, jos haluaa katsoa, kenellä on iskulyönti prosentti kaikista hyökkäystä korkeimmillaan, niin sitten tuolta vaan ja saadaan grafiikka sitten sen mukaiseksi. Samoin sitten löytyy syöttötilastot. Ihan samalla tavalla taas perustuu tuohon otteludataan, joka on kerätty. Kuinka paljon on tullut syöttöjä, mikä prosentti on ollut ässiä, onnistuneita syöttöjä tai syöttövirheitä. Ja niistä saadaan sitten syöttövarmuus. S-prosentit,
ää, kuinka paljon on syöttöjä tullut per ottelu, ässiä per ottelu, tai onnistuneita syöttöjä otteluttain. Ja sama data, mitä täältä löytyy, niin löytyy sitten vain graafisena tosta, ja tosta pystyy sorttailemaan, jos haluaa katsoa, että keneltä löytyy suurin S-prosentti kaikista, niin se löytyy Hupulta, joista jokaisesta hänen syötöstä 29 päättyy S:ään, joka näkyy sitten täällä tällä punaisena käyränä. Ja syöttövarmuus vastaavasti, jos vaikka halutaan katsoa, niin tuolta löytyy Roope ja Plutolla aikatasoissa syöttövarmuudessa 90%, 90 syötöstä onnistuu. Passit arvostellaan ihan samat käyrät ja grafiikat taas perustan otteludataan, passien määrä, mikä prosenttiosuus on ollut niistä hiapasseja, sormipasseja, takapasseja, passivirheitä ja passiasento tosiaan ja passilaatu arvostellaan. Ja niistä sitten tietysti dataa. Eli voidaan katsoa, jos halutaan, ketä siellä nyt joukkueesta parhaiten onnistuu laadullisesti passissa, niin siellä on Mikki ja Roope kärjessä, josta sitten nämä grafiikat täältä löytyy. Ja vastaavasti, kun arvostellaan puolustukset ja vastaanotot, niin voidaan katsoa, että ketkä pelaajat pystyvät helposta pallosta saamaan hyviä passeja tai haastavista palloista, miten ne pärjää, millaisia passeja saadaan aikaiseksi. Ja täälläkin voidaan katsoa, että Pluto, kun saa vaikean pallon passarina, niin hänellä on hyvin haastavaa saada siitä laadukasta passia. Mutta sitten taas esimerkiksi Aku, jolla nyt keskimäärin laatu on suurin piirtein sama, niin haastavista vaikeista palloista saa kuitenkin tehtyä parempia passeja. Vastaanotto, välilehti ja data löytyy taas perustuen otteludataan. Vastaanottoprosentteja järjestykseen, eli sieltä on vastaanottovirhe, vastaanottoprosentti tulee vastaanotto jattuna virheillä. Vastaanotot tosiaan arvostellaan laadun perusteella, kuinka vaikea on ollut se vastaanotto ja kuinka hyvän vastaanoton siitä saa aikaiseksi, ja ne datat löytyy sitten tuolta. Paikkojen mukaan, mistä on tullut vastaanottoja. Tästäkin nyt nähdään, että aika tasaisesti niitä tulee, mutta ykköspaikalle eli se takapaikan pelaaja nyt tekee keskimäärin D-pojussa nyt ainakin, niin vastaanottajista lähes 40% kaikista vastaanotoista tulee ykköspaikalta. Tämä nyt ei ole niin ratkaisevaa dataa, mutta on kuitenkin jaetettu tuohon. Tuolta tulee suoraan vastaanottoprosentti, tosiaan näkyy graafina selkeästi. Siellä on yksi vähän heikompi pelaaja ja sitten enemmän tasasta. Ja tuossa on vastaanoton kehitys sitten joukkueella. Ja samat kaikki graafisena datana täällä. Puolustus, sama homma. Puolustukset lasketaan, arvioidaan kuinka vaikea hyökkäys on ollut ja kuinka hyvin sä saat siitä sitten pallon puolustettua passarilla. Eli laaduttaen, eli kuinka vaikeasta pallosta kuinka hyvän puolustuksen saat tehtyä. Ja siinä sitten joukkueen kehitys. Torjunnasta sama homma. Torjunnat lasketaan, mikä on torjunnan tulos, onko siitä tullut piste, onnistunut torjunta tai käpylty siellä verkossa jossain, josta on tullut virhe, ja niistä sitten käyrät. Torjuntaindeksi on nyt vaan semmoinen, näkyy tuolla kaava. Laskee vaan, että se antaa plussia torjuntapisteistä, onnistuneista torjunnoista ja miinuspisteitä sitten epäonnistuneesta torjunnasta ja antaa semmoisen indeksin, semmoisen yleisnäkymän, että Mikki pärjää aivan loistavasti. Joukkueen paras torjuja, Aku tulee hyvänä kakkosena ja Roope ja Plutokin tekee hyvää jälkeä, mutta
Hupu, Tupu ja Hessu siellä on haasteita ja kehityskohteena selkeästi torjunta. Kosketukset yleisesti, joka ikinen kosketus siis lasketaan otteludataan, kirjataan ylös ja siinä on sitten vaan koonti. Paljon niitä kosketuksia tulee per pelaaja. Ja joukkuedata siinä alla sitten yhteensä. Aku on siellä ollut Hanakammin jokaisen pallon perässä ihan selkeästi. Loput tulee sitten tasaisena rintamana. Virheet D-poissa, no tää nyt ei ole ratkaisevaa, mutta kyllä siitäkin nyt näkee, että siellä on Hessu, Tupu ja Hupu kyllä häirinyt verkolla aika ahkerasti. Hakenut hienosti palloa, mutta kehityskohteena, että ollaan huolella siinä verkossa. Täällä on vaan koonti, mitä ollaan sitten otteluissa, eli koska ollaan pelattu, millä paikkakunnalla ketäkin vastaan. Ja näissä tilastoissa nyt vasta 10 ottelua on mukana, mutta viime kaudellakin 30 peliä oli yhteensä. Sitten vaan kirjattu ylös, että paljon on mennyt eriä omille vastustajille, pelatut erät, eräpisteet ja vastaavasti kumulatiivisena ja sitten ketä on ollut pelaajista. Sama sitten grafiikkana siinä. Ihan hyvässä suhdanteessa mennään. Suhdanteinen pelipoilla. Täällä on koottuna sitten vain pisteet otteluittain. Eli pisteitä tulee tietysti hyökkäyksistä, S-syötöistä ja torjunnoista ja jokaiselle, miten ne on jakautunut, mikki. Sielläkin hyvin edustettuna. Tuolta näkyy esimerkiksi, että Hupu ei paljon hyökkäyspisteitä tee, mutta syöttää ihan todella hyvin ja tekee 2 ässää per ottelu. Toi on vaan käytännössä tilastodataa varten. Eli siinä oli joukkuetilastot ja sitten jokaiselle pelaajalle löytyy oma välilähteensä. Voidaan käydä tästä yksi pelaaja nyt läpi. Eli tässä on pelaajakohtaiset kaikki tilastot. Sieltä löytyy ne samat ottelut, paljon tullut hyökkäyksiä, hyökkäyspisteitä siis paljon puolustettu torjuntaan. Eli tässä on hyökkäysdata ensimmäisenä. Hyökkäystehot per ottelu sekä kumulatiivinen teho, joka tarkoittaa siis miten se on kehittynyt, ottaa niin kuin mukaan kaikki pelatut pelit. Ensimmäisessä pelissä ensimmäisen pelin data, toisessa pelissä on ensimmäisen ja toisen, kolmannessa pelissä ensimmäisen, toisen, kolmannen pelit ja niin edelleen. Eli se kuvaa sitä kehitystä. Iskulyöntiprosenttia, eli katsotaan pelaajan hyökkäystä. Sama graafina, mitä tuossa ylhäällä on. Hyökkäykset per ottelu. Tässä on oikeastaan tällä oikealla puolella se kehitys ja kumulatiivinen data, josta saattaa valmentaja olla enemmän kiinnostunut, eli se kehitys. Se on niin kuin hyökkäykset Akulle on tuossa 10 kappaletta per ottelu käytännössä. Ei hieman nyt laskusuhdanteessa nyt ollut. Hyökkäyspisteet vastaavasti kehitys. Täällä on nyt hiukan, en tiedä onko ollut huono vire vai pahoja vastustajia, mutta hyökkäyspisteiden kehitys on nyt vähän laskusuhdanteessa. Hyökkäysteho seuraa tietysti vähän sitten perässä. Voidaan katsoa pelaajan hyökkäyspaikkoja, kuinka paljon on tullut hyökkäyksiä per paikka, niiden osuus prosentteina, kuinka paljon niistä on tullut pisteitä ja tehot. Eli tälläkin Akulla on nelospaikan hyökkäysteho 36 pinnaa, kakkospaikan 46, mistä johtuu, voi valmentaja ihmetellä. Toki data on vasta 10 ottelua, mutta sekin data löytyy. Aku on hyökännyt 52% sormilyönneillä, joka on
kehityskohde tietysti siinäkin, ja iskulyönneistä vaan vajaa 40 pinnaa. Tai iskulyönneistä vajaa 40 pinnaa on kaikista hyökkäyksistä. Tuossa on nyt vaan hyökkäysosuus paikan mukaan, mikä tuossa ylhäällä näkyy. Näkyy, että nelospaikalta on normaalisti siitä puolet tullut. Täälläkin hyökkäyspaikka 3, eli käytännössä siinä passarin paikalta näkyy, niin tämä on se paikka, mistä pallon niin kuin aktuaalisesti hyökätty, ei siitä, että millä paikalla kyseinen pelaaja pelaa. Eli jos passi on tullut jostain kaukaa sivusta laidasta vajaana kolmospaikalle, niin se merkataan, että hyökkäys on tapahtunut kolmospaikalta, vaikka pelaaja on rotaatiossa nelospaikalla. Eli se aktuaalinen hyökkäyspaikka. Ja siellä hyökkäystehot graafina samalla tavalla. Pelaajan syöttödata per ottelu, syöttövarmuus, syöttövarmuuden kumulatiivinen kehitys. Sielläkin nyt näkyy, että siihen se on oikeastaan Akula ja ei ole tullut varsinaista kehitystä, että se on siinä 70 onnistuu. Tässä prosenttien osuus. Ja sama juttu, eli siellä on ehkä jopa hieman vähän laskusuhdannetta. On joko haettu liian kovin tai sitten joku jostain muusta syöstä. Sien osuus hieman laskenut pelaajalla. Vastaanotto ihan samalla tavalla per ottelu. Jokaisesta ottelusta oma datansa. Vastaanoton kehitys. Ollut alkukaudesta vähän nousevaa, mutta näissä kumulatiivisissa se nyt, nuo alkukauden pelit nyt jätty näkyykin herkempinä, mutta vastaanotto täällä Akulla vahva 80 pinnaa, mutta eipä ole siinäkään kehitystä tullut. Sitten vastaanoton vaikeusasteittain onnistuminen, eli jokainen vastustajan syöttö pisteytetään, katsotaan miten kyseinen pelaaja sen vastaanottaa ja nähdään sitten, että Akulla on ihan hyvä vastaanottoprosentti helpoista ja keskivertonormi vastaanotoista, niin ihan hyvin saadaan pallo ylös, mutta heti kun tulee vähänkin pahempi, tai nämä on siis oikeasti pahoja, tosi kovia hypäreitä tai aivan takamerkkin postimerkkisyöttöjä tai kierähtää verkon yli erittäin lyhyenä, niin niihin ei sitten keritä reagoimaan, että näissäkin voi sitten valmentaja katsoa, että onko täällä tarvetta kehittää sitä liikettä sitten esimerkiksi tai jotain muuta. Puolustus, sama juttu kuin tuossa käytiinkin, hyökkäykset pisteytetään tai arvostellaan, että kuinka vaikeita nämä on, miten saat ne saanut ylös ja miten sä saat ne ylös, eli kuinka hyvin saat ne passarille. Ja tässä on sitten pelaajakohtaiset datat otteluttain. Ja tuossa on tässäkin nähdään, että se liike on ollut siellä ihan Akulla tässä hyvää, että ollut ihan nousu suhdanteista. Ollaan oltu ymmärretty olla oikealla paikalla, että saadaan niitä palloja ylös ja alat ollut liikkeellä. No niin, siis nämä oli puolustukset per peli, mutta puolustusonnistuminen ehkä päinvastaisesti vähän jämähtänyt tonne. Sitäkin voisi lähteä kehittämään. Torjunnasta sama homma. Kuinka monta torjuntaa otteluittain. Vastustaja sieltä puuttuu, mutta sinänsä ei nyt ole merkitystä. Ja vaan copypastetta jäänyt tuosta pois. Sama juttu, torjunnat per peli ja siinä sitten kehityskäyrä. Tällä Akulla näyttää olevan tuossa hyvät lukemat, mutta suurta kehitystä ei ole kyllä tullut näissä 10 peleissä suuntaan eikä toiseen. Torjunta onnistuminen vaan graafisena tuossa sitten, että täällä on kyllä mahtavat lukemat. Torjuntan piste käytännössä joka toinen torjunta, kun Aku tekee, niin niistä on tullut torjuntapiste. Ja kaikki kosketukset otteluittain. Trendi nyt näissä kosketuksissa nyt ei ole suurta heittoa. Ne
Se on se reilu 50 näillä D-poilla se peli. Riippuen tietysti, jos tulee 3 erän peli, niin siinä sitten tulee pieni nousu. Ja tämä nyt on oikeastaan ehkä lähinnä mielenkiinnoksi, että miten nämä jakautuu nämä kosketukset. Eli jos meillä tulee se reilu 50 per peli, niin niistä 24 pinnaa on passeja tällä henkilöllä akulla. Ja miten ne sitten jakautuu puolustukseksi ja vastaanotto, syöttötorjunta, hyökkäys. Ja sitten täällä taitaa olla viimeinen osuus on passidata, eli akun passit per otteluittain ja niiden kehitys. Passin onnistuminen ollut hyvällä tasolla. Toki sen nyt on ollut vähän vaihtelua, eli siellä on passeja mennyt verkkoon ja antenniin ja senillekin, mutta ihan hyvin mennyt. Ja tässä sitten vähän trendiä vaan, että mihin kyseinen pelaaja niitä passeja tykkää laittaa. Että täälläkin on vähän poikkeuksellisesti Aku pistänyt 2 enemmän kuin 4, joka nyt selkeästi on kuitenkin se hallitseva näillä pelaajilla. Et ihan samat näillä kaikilla pelaajilla. Tossakin nyt vaan esimerkiksi voi katsoa Akun ja Mikin eroja. Mikki pistää 60 pinnaa, passaa 4, joka on ehkä enemmänkin se normi. Jostain syystä Akulla taitaa olla 2. paikalla kova hakkuri ja pistää passeja sinne. Mutta näin. Siinä nyt pääpiirteittäin, mitä D-poilla viestissä kerätään. Nämä nyt on, eihän tietenkään tämmöisiä tarvita näin laajoja, mutta tämä on nyt vähän lähtenyt rönsyilemään E-poista alkaen jo ja näillä nyt mennään. Tämmöisiä. Kiitoksia.